Tästä tulee siis kanava, jonne tosi monet ihmiset tekee video. Eli Collab-kanava. Mä oon LPS Sofia, siis se, joka tekee tämän Collab-kanavan. Joo, eli tänne saa liittyä enää niin kuin uusia 5 ihmistä. Ja ei enempää. Voidaan mä harkita sitä, mutta mä en tiedä. Ja siis säännöt on, et saa kertoa salasana kenellekään. Ja mä en nyt halua yhtään feikata LPS Nicolette tai Nicolette LPSää. Niin. Mut sillä oli tosi hyvä noi säännöt ja niin. Eli ekaksi videoksi sä niin kun laitat lomakevideon tai sellaisen esittelyvideon, jossa sä niin kun kerrot juttuja itsestäsi tai kerrot sun kanavan nimeä tai jotain tällaista vastaavaa. Ja aina desene laittakaa oma YouTube-kanava nimenne, jos teillä ei YouTube-kanavaa, niin sitten, en mä tiedä, laittakaa vaikka sitten, jos ei, tai jotain, en mä tiedä. Ja ei saa tulla riitoja, ei saa vaihtaa toisen deseä tai mitään vastaavaa, niin kuin vaihtaa nimeä tai mitään, ei saa kiusata eikä tehdä mitään tuollaista pahaa. Ja niin, jos haluat liittyä tähän, jos et ole vielä tässä mukana, niin sit sä laitat vaan kommentteihin, että haluan olla mukana. Ei tarvitse laittaa mitään siis lomaketta tai mitään, koska mä kyllä luotan teihin. Ja mä en ota ihan kaikkea mukaan, koska jotkut saattaa olla hakkereita, niin kuin siinä viime siis Nicolette LPS:n Collab-kanavassa sinne tuli hakkeri. Mä en ole Nicolette LPS, älkää sitä, miettikö. Mutta niin, että sinne tuli hakkeri ja mä en halua todellakaan muun omaan mitään hakkeria, joka kiusaa toisia ihmisiä ja kaikkea tällaista. Joo, siis tänne saa laittaa sit musiikkivideoita ja kaikkea mahdollista tollaista, kun hän on tehnyt sen esittelyvideon. Ja mulla ehkä tulee arvontoja ja saa itekin tehdä arvontoja ja kaikkea tollaista, kilpailuja ja kaikkea. Niin. Moikka, tässä tää video nyt oli. Hei hei!